Mitähän Kaapo teki tänään? Jaa, Kaapo on yleensä paskalla, kun tarjotaan paskavanukasta. Luetaan tarina paskasta. Katsokaas, näyttää siltä, että Kaapo ja Lenitakin paneskelevat. Tämänpäiväisen tarinan nimi on tarina... Hei! Käyttäydy kiltisti. En, äiti. Aiheuta harmia. Totta kai. Sinä toit paljon paskaa. Kaapo halusi leikkiä Lenitan kanssa dilmoilla ja aikoi selittää tarkkaan, miten he rakentaisivat dilmoille talon paskasta. Leikitään kotia. Minä olen sinä ja sinä olet minä. Kaapo ei halunnut, että joku laski alleen ilman lupaa. Ne on minun. Kaapo, älä nyt. Minä haluan leikkiä dilmoilla. Oh my god, they've killed God. You bastards. Siis, Äiti. Kaapo, mikäs nyt on hätänä? Ja missä Lenita on? Minä en tykkää enää Lenitasta. Eiköhän tämä jotenkin selvitetä. He? Tulkaa sisään. Närään. Lenitan isoveli Ville oli panomestari. Kaapo ja Lenita on tosi paskoja pelaamaan petsistä. Jai. Seksi. Paska vittu.